Talvisodan päiväkirja Tarvasjoelta. Sodan aikana eläneiden muistelmina. 6. lokakuuta 1939. Pelko sodasta Neuvostoliiton kanssa oli kasvanut pitkin kesää Saksan ja Neuvostoliiton hyökkäämättömyyssopimuksen ja Venäjän aluevaatimusten tultua tietoon. Puolan jako oli alkanut. Tarvasjoeltakin olivat useat käyneet Kannaksella Mannerheim-linjaa talkoilla rakentamassa. Yllätyshyökkäyksen pelossa hallitus päätti kutsua koko reservin suojajoukot rajalle. Tällä päivällä, siis 6. lokakuuta, tehdyn hallituksen päätöksen mukaan kutsu yleisiin harjoituksiin tuli Tarvasjoelle jo lauantaina 7. lokakuuta, jolloin miehet kutsuttiin kenttätuvalle illaksi tai seuraavana päivänä. 7. lokakuuta. Olimme illalla saunassa koko perhe. Oven taakse ilmestyi naapurin isäntä. Hän kertoi rintamalle kutsusta ja lähtevänsä nyt heti kenttätuvalle. Kuulin, kuinka hän sanoi isälleni, pidä huolta vanhasta äidistäni, jos sota syttyy. Muut kyllä tulevat siellä toimeen. Lapsikin käsitti, että jostakin vakavasta asiasta oli kyse. 80. Meillä piti olla tänään sunnuntaina ne odotetut ravikilpailut täällä Liedonperässä. Sen lähtö oli aina Mahlamäestä ja maali oli Sipilässä. Kun eilen tuli se harjoituksiin kutsu, isänä peruuttivat koko ravit. Joukolla ihmiset lähtivät katsomaan kenttätuvalle, kun linja-autot saapuivat hakemaan miehiä. Turku. Pimeään yöhön häipyivät autojen valokiilat niiden lähdettyä. Vielä Killalassakin ihmiset olivat saapuneet tien vierelle katsomaan ja seuraamaan miesten matkaa. 28. lokakuuta. Sokeri ja kahvi menivät kortille ja polttoaineita ruvettiin säännöstelemään. Ne asunnot, joilla ei ole sähköä taloudessa, ovat huolissaan polttoöljystä. Ostokorttien jaon jälkeen kauppiaatkin ovat epävarmoja varastojen tarkastuksista ja kuponkien tilityksistä. 10. marraskuuta. Miehiltä, minun isältäkin on tullut jo kenttäpostia. Heillä on iloinen mieli siellä jossakin Karjalassa. Meillä on annettu osoitteeksi joku kenttäpostikonttori ja joukko-osastojen peitenimi, johon saa kirjoittaa. Paketinkin saa lähettää, mutta ei yli 5 kilon suuruista lähetystä. 15. marraskuuta. Tarvasjoella oli tänään suuret pimennysharjoitukset. Tarkastajat katsoivat, ettei yhtään valoa näkynyt missään koko yönä. 19. marraskuuta. Nuorisoseuran talolla oli suuri maanpuolustusjuhla. Juhlakansa täytti koko talon. Innostavan puheen juhlassa piti nuori maisteri Mikko Juva Turusta. Meidän mieskuoro esitti juuri sävelletyn ja F.E. Sillanpään sanoittaman marssilaulu. Tällä viikolla olikin tullut tieto, että Sillanpää saa kirjallisuuden Nobel-palkinnon. Juhlien tuotto käytettiin puutteessa olevien reserviläisperheiden auttamiseen. 26. marraskuuta.
Neuvostoliitto syyttää Suomen ampuneen rajalla Mainilan kylässä laukaukset ja sanoo heti irti hyökkäämättömyyssopimuksen. Kaikki joukot rintamalla tajuavat, että sodan syttymisvaara on suuri ja pahinta on pelättävissä. Sota syttyy. Viljo Kuukkala kertoo. Oli marraskuun viimeinen päivä 1939. Tarvasjoen komppanian miehet lähtivät heti aamulla rakentamaan piikkilankaesteitä rintaman etumaastoon. Joku luutnantti oli edellisenä iltana kertonut, että tänään on kulunut tasan 444 vuotta kuuluisesta Viipurin pamauksesta. Aamulla emme tienneet sodan alkamisesta, mutta auringon jo pilkistäessä pilvien välistä näimme venäläisten 8 lentokoneen lentävän muodostelmassa Viipurin suuntaan. Kello 10 tuli komppaniaan puhelintieto sodan alkamisesta ja saimme radiosta kuulla tuhoisista pommituksista muun muassa Helsinkiin. Iltapäivällä näimme jo ilmataistelun Perkijärven suunnalla. 1.12. Heti kun kuulimme, että sota on syttynyt, tiedotettiin täydellisestä pimennyksestä. Koulut suljettiin toistaiseksi, eikä enää lauantaina meidän tarvinnut mennä kouluun. Radiota kuunneltiin jatkuvasti. Karjalassa evakuointi oli aloitettu välittömästi. 3. joulukuuta. Oli ensimmäinen adventti ja seurakunnissa otettiin käyttöön Raamatun uusi suomennos ja uusi virsikirja. Ehkä ne tai erityisesti sodan syttyminen sai kirkon ääriän myöden täyteen ihmisiä veisaamaan hoosiannaa. 5.12. Pitäjälle on tullut tieto, että Turussa kehotetaan kaikkien alle 16-vuotiaiden lasten ja vanhusten ja sairaiden lähtemään maalle. Lapsille, joilla ei ole sukulaisia tai tuttavakoteja, on järjestetty asunnot Auran Karviaisten, Pöytyön Jalkalan ja Kaulansuun sekä Karinaisten Kyrön kouluille. Kunnat velvoitettiin järjestämään turvavartiot Juvan voimalaitokselle ja puhelinkeskukseen. Tarvasjoelta komennettiin miehiä myös Auran rautatiesillan vartioon. Itsenäisyyspäivä 6.12. Jo joulukuun ensimmäisestä päivästä asti oli JR-14 ensimmäisen eli Tarvasjoen komppanian lohkolle kuulunut rajalta päin tykkien ammuntaa. Ne ja muut taistelujen äänet lähenivät päivä päivältä, kunnes venäläisten hyökkäys itsenäisyyspäivänä kello 15 saavutti komppanian lohkon. Ensin tuli omia perääntyviä suojajoukkoja ja sitten ensimmäiset tiedustelijat. Syntyi kiivas taistelu, jossa eräät venäläiset pääsivät aivan juoksuhaudoille saakka. Taisteluissa kaatui paljon avonaiseen hyökkäykseen pakotettuja venäläisiä miehiä. Kovalla tulituksella hyökkäys torjuttiin. Kuukkala sanoo päivän aikana kuluneen komppanialta yli 60 000 patruunaa ja eräitä konepistooleja meni ammunnassa kelvottomiksi. Tykistö ei vielä ampunut puolin eikä toisin. Tarvasjoen miehistä kaatui ensimmäisenä Tarmo Heino ja Lauri Koivisto
sekä Karinaisista myös ensimmäinen Matti Vuori. Hänen veljensä Arvo Vuori kaatui viikkoa myöhemmin. 10. joulukuuta, Kuukkala kertoo. Kosken komppaniasta tuli vänrikki Kauko Hankomäki ja pyysi vapaaehtoisina hänelle tuttuja Karinaisten miehiä tiedustelupartioon. Lähtiöitä oli kymmenkunta. Partio jakaantui kahtia, jolloin toinen puoli törmäsi näin venäläisiin ja syttyi kova taistelu. Tällöin pahasti haavoittui Vieno Rantala Karinaisista. Hänet saatiin tuotua omalle puolelle, jossa hän kuitenkin pian kuoli. Kaksi miestä, Vieno Lehtinen ja Eino Sipilä, katosivat. Heistä Vieno Lehtinen palasi välirauhan tultua takaisin ainoana tarvasjokelaisena sotavankien vaihdossa. 15. joulukuuta. Ensimmäisiä siirtolaisia saapui Tarvasjoelle. Seurojen talolta heitä sijoitetaan joka taloon, jossa on asumiseen sopivaa tilaa. Tulijat olivat Äyräpäästä ja useat sieltä Pölläkkälän kylästä. Näin saapuneet tunsivat toisensa ja voivat olla avuksi toisilleen. Kiireellä perustettu vapaanhuollon osasto pyrki nopeasti vastuupiireittäin toimittamaan evakoille vuodevaatteet, astiat ja kuivia ruokatarpeita. 16. joulukuuta. Pitkin pitäjää leivottiin taloissa näkkileipää armeijalle. Kylille oli jaettu leipävormu, taikina ja kuivutusohjeet sekä pakkauslaatikoita. Lotat huolehtivat pakettien koonista ja kuljetuksista. Näin toimittiin koko sodan ajan. Lisäksi oli joukolla ryhdytty tekemään miehille lumipukuja lakanoista. Tai kudottiin kypärän suojuksia, vanttuita liipasinsormen aukolla ja villapaitoja. 19.12. Ilmavalvontaan Tarvasjoelta kutsuttiin vuoron perään Kosken kirkontorin ja Paimion parantolan katolle lottia. Tänä päivänä nähtiin ensi kerran ylitse lentävä vihollisen laivue, joka palasi Turkua pommitettuaan Viron suuntaan. Päivä oli vasta ensimmäinen, kun Turkua pommitettiin. Siitä eteenpäin pommituksia tuli lähes päivittäin. Paljon taloja paloi ja vaurioitui. Myös ihmishenkiä menetettiin. 23. joulukuuta. Kannaksella yritettiin vastahyökkäystä, joka ei kuitenkaan onnistunut. Tarvasjoen komppanialle ei siinä tullut tappioita, vaan kaikki palasivat takaisin asemiin. Tarvasjoelta Porvooseen yrittäjäksi lähtenyt Urho Nurmi kaatui sinä päivänä Kuolemanjärvellä. Jouluaatto 24.12. Viljo Kuukkala kertoo. Jouluaatto oli Tarvasjoen komppanialla rauhallinen. Kenttäpostia oli saapunut paljon ja ruoka oli tavallista parempaa. Rykmentin pastori vieraili kaikissa korsuissa. Jouluvirsi veisattiin voimakkaasti. Säilynyt valokuva kertoo lämpimästä tunnelmasta. Thank you.
26. joulukuuta. Useat Tarvasjoen miehet taistelivat erillään omasta komppaniasta. Heitä olivat juuri asevelvollisuuttaan suorittaneet 1918 syntyneet miehet, jotka sijoitettiin JR-64. Tämä rykmentti lähetettiin Suomussalmelle, jossa oli uhkaava tilanne Neuvostoliiton aikoessa katkaista Suomen kahtia Oulun korkeudelta, ja puolustavia joukkoja oli siellä vähän. Venäläisten hyökkäys oli kuitenkin saatu pysäytettyä Suomussalmelle. IR-64 riveissä oli tarvasjokelainen puolijoukkue, jota johti Ahti Koskinen. Ja mukana olivat Uule Niskanen, Mauno Suvanto, Eino Lehtinen, Pekka Eskola ja Lauri Tamminen. Heistä Ahti Koskinen kertoo. Rykmentti oli saapunut jouluaattona junalla härkävaunuissa Hyrynsalmelle. Asemalaiturilla miehille annettiin jouluateriaksi veteen keitettyä makaronia, jossa oli joukossa lihapaloja. Pakkasta oli 30 astetta. Jouluyö nukuttiin härkävaunussa ja heti aamulla lähdettiin hiihtämään noin 50 kilometrin marssille kohti Suomussalmea kahdessa jonossa. Meitä oli yli 500 miestä ja kuormasto seurasi meitä. Joidenkin maalaistalojen nurkissa hetki nukuttiin ja Tapanin päivän aamuhämärissä saavuttiin Ämmän saareen. Pysyvästi on syvälle jäänyt mieleen, kuinka talvisodan taistelut kohdallamme alkoivat. Joukkue hiipi Kiantajärven rantaan. Kirpeän pakkasaamun autereessa näkyi vastaranta, jossa vihollinen oli. Vasemmalla salmen yli näkyivät savuavan talon rauniot, joiden myöhemmin kuulin olleen Ilmari Kiannon Turjanlinnan jäänteet. Kävimme hyökkäykseen avoimen jään yli. Pääsimmekin melkein rantaan ennen kuin vastaamme alkoi murhaava tulitus. Etsimme suojaa rannasta ja käsikranaatteja heittäen onnistuimme karkoittamaan vihollisen syvälle Hulkonniemeen. Taistelut jatkuivat koko päivän yöhön asti. Tällaista siis oli sotaa. Joukostamme eräät jo kaatuivat ja haavoittuivat. Kauhea oli katsoa venäläisten verisiä ruumiita ja niitä oli paljon. Talvisodan aikana järkyttävintä olikin venäläisten massahyökkäys. Joukkoja sai niittää kuin viljaa ja uusia tuli tilalle upseerien takaa pakottamina. Meidän oli pakko tappaa tai tulla tapetuksi. Kahden päivän hyökkäyksillä saimme venäläiset vetäytymään. Vuosi vaihtuu. 1. tammikuuta 1940. Ensimmäisen sankarivainajan Lauri Koiviston ruumis saapui Tarvasjoelle jouluksi ja hautajaiset pidettiin uuden vuoden päivänä 1940 kello 15. Kunniavartion ja kunnialaukausten saattamana laskettiin tämä sankarivainaja uuteen erikseen erotettuun sankarihautausmaahan. Liput olivat kunniavartiossa. Kunta, eri järjestöt ja suuri saattojoukko laskivat seppeleensä. Hautauksen jälkeen oli Jumalan palvelus ja Lottien järjestämä muistotilaisuus kenttätuvalla.
Ihmisten uhrautuminen on ollut hyvin altista. Heti sodan alettua käynnistetty maanpuolustuskeräys on tuottanut jo joulukuussa Tarvasjoella yli 400 000 markkaa, eli noin 200 markkaa per asukas. Samaan aikaan järjestetty vapaahuollon raha- ja tarvikekeräys on ollut yhtä runsas tai vielä runsaampi. Annettu tavara on ollut erittäin hyvää. 5-6 tammikuuta. Ahti Koskinen kertoo. Vihollinen oli voitettu ja perääntynyt Suomussalmelta vuoden loppuun mennessä. Jo jouluna oli saatu tietää, että venäläisten joukkojen avuksi oli Raatteen tiellä tulossa ukrainalainen 44. divisioona. Se oli jo Puolan taisteluissa kunnostautunut valiojoukko. Häirinnällä heidät oli pysäytetty 10 kilometriä ennen Suomussalmen kirkonkylää ja niitä joukkoja, joita he olivat tulleet tukemaan. Nyt tämä divisioona oli ahtautunut Raatteen tielle noin 20 kilometrin matkalle vahvoin aseistuksin, hyökkäysvaunuin ja kuormastoin. He olivat avuttomia ulkopuolella tietä, jota saarsivat vesistöt ja suuret upottavat suot sekä rannaton korpi. Suomalaisten joukkojen johto näki nyt tilanteen otolliseksi joukkojen motitukselle, mikä oli täysin uutta sodankäyntiä. Niinpä etelästä kaartain meidät lähetettiin jääteitä pitkin Vuokkirantaan ja sieltä hyökkäämään Raatteen tielle. Ahtaalla tiellä ei vihollisella ollut paluumahdollisuutta. Hirvittävä yli 40 asteen pakkanen lisäsi tuhoa ja upottava lumi tien ulkopuolella vangitsi sivustat. 2 päivää jatkuviin kiivain tulitaisteluin motti oli purettu ja metsään paineet venäläiset vangittu. Historia kertoo usein vain, kuinka valtava oli motista vallattu kalusto, mutta tärkeintä oli kuitenkin saavutettu voitto, jolla vihollinen ajettiin rajan taakse. Ainakaan ei Suomea jaettu kahtia. Me Tarvasjoen nuoret miehet olimme mukana ratkaisevassa taistelussa ja olimme kunnostautuneet miehullisesti. Se vei lujan viestin toisille rintaman osille, että vihollinen on voitettavissa. 9.1. Tarvasjoki ei suoranaisesti ollut venäläisten pommituskohteena, mutta Turkua pommitettaessa ne joutuivat usein hävittäjämme paetessaan täälläkin purkamaan pommilastinsa päästäkseen pakoon. Ensimmäisen kerran näitä pommeja putosi 30.12. aivan pitäjien rajalle Paimion ja Tarvasjoen metsiin. Suurin pommisade tuli Tarvasjoelle juuri tänään 9. tammikuuta, kun venäläisten laivue joutui hävittäjien ahdistamana purkamaan pommilastinsa. Ensimmäiset pommit putosivat Tuomarlan metsiin ja siitä kirkolle päin. Koneet pudottivat kaikkiaan 45 palo- ja 74 järeää pommia. Viimeinen pommi putosi keskustassa Aurasen kaivoon osuuspankin viereen. Oli kova lumipyry. Horisten yläpuolella alkoi nyt kiivas ilmataistelu.
jossa ei viholliskoneita sentään saatu pudotettua, vaan ne pääsivät pakenemaan etelään päin. 28. tammikuuta. Kolmantena tarvasjokelaisena kaatui Mustasuolla Mikko Vormisto. Hänen ruumiinsa tultua Tarvasjoelle pidettiin sodan aikana toiset sankarihautajaiset 25. helmikuuta. 29.1. Turusta tuli vähitellen sodan eniten pommitettuja kaupunkeja. Pahin pommituspäivä oli maanantai 29. tammikuuta. Silloin pommittajien yllätyshyökkäys kello 9.40 muutti Turun keskustan muutamassa minuutissa Liekkimereksi. 11 pommikoneen kahdessa hyökkäyksessä kuoli 39 ja haavoittui 44 ihmistä. Tarvasjoeltakin hälytettiin apuryhmä pommitusten tuhoja raivaamaan. Samana päivänä toinen laivue yritti meren suunnasta tulla kaupungin ylle, mutta hävittäjät yllättivät heidät. Paetessaan laivueen viimeinen pommikone pudotti pomminsa Prusilan ja Puntarin metsiin, jolloin yksi pommi pudotessaan Paimiontien varteen Jussi Virolan talon viereen katkaisi Juva Juntola voimalinjan. Osittain kalliolle pudonneiden pommien räjähdykset kuuluivat kauas. Tuona päivänä läheisellä Juvan voimalaitoksella vartiossa ollut työmies Väinö Ajaliin sai pommituksen aikana sydänkohtauksen ja kuoli. Hän oli vasta 45-vuotias. Talvisodan verinen kuukausi 13. helmikuuta viiva 13. maaliskuuta 1940. Tämän kuukauden aikana kaatui Tarvasjoelta 31 sankarivainajaa 18 eri päivänä. Tiedon seurakuntaan tultua kirkkoherra Otto Perko vei suruviestin henkilökohtaisesti jokaisen vainajan kotiin. Heistä 17 ruumiit jäivät rintamalle ja siunattiin poissa olevina sankarihautaan. Koska jokaisesta näistä vainajasta on aikaisemmin kerrottu henkilötiedot Tarvaslehdessä, katsomme nyt, millä rintaman osilla heidän kohtalonsa oli kaatua. 13. helmikuuta. Venäläisten joukkojen aloitettua suurhyökkäyksen kannaksella helmikuun alussa sen painopiste suuntautui Uusikirkko-Viipuritien ja Rautatien välimaastoon Kuolemajärven Summankylän kohdalla. Vihollinen hyökkäsi suurella ylivoimalla panssarivaunujen, vahvan tykistön ja jatkuvasti päälle vyöryvien ilmavoimien tukemana. Voimien epäsuhdetta kuvaa, että venäläisillä oli tykistöstä 104 tykkipatteria, eli 70 putkea kilometrillä, suomalaisten 16 patteria vastaan. Rintamakaistan yllä lentokoneet lensivät 30 koneen muodostelmissa,
joita voi yhtä aikaa olla rintaman yllä 120 konetta. Venäläisillä oli runsaasti hyökkäysvaunuja. Suomella ei. Rintama näytti tulevan kestämättömäksi jo 10. helmikuuta alkaen. Tarvasjoen komppania oli ollut reservissä ja otti rintamavastuun 13. helmikuuta. Ensimmäisenä Tarvasjoen miehistä kaatui jo 12. Unto Lindgren. Syntyi sekasortoinen taistelu. Viljo Kuukkala kertoo. On mahdotonta kuvata, kuinka kauhea ja tuhoisa tuo päivä oli Tarvasjoen miehille. Meidän päästyämme juoksuhautoihin kaikkialla ympärillä oli murhaavaa tulta ampuvia hyökkäysvaunuja. Jatkuva tykistötuli meni osittain etulinjan yli. Lentokoneet lensivät melko matalalla pudottaen välillä kohdennettuja pommeja. Vihollisen jalkaväki ei ensin tullut ampumaetäisyydelle, vaan ampui panssarien suojessa. Enää ei pakotettuja panssarihyökkäyksiä tullut, mutta paljon vihollisiakin silti kaatui. Oli yli 30 asteen pakkanen ja eräitä miehiämme kuoli juoksuhaudoissa kylmyyteen. Koko päivän ja seuraavan yön aikana linjat saimme pidettyä, mutta jo aamun valjetessa tuli ilmoitus linjamme itäpuolelta, että venäläiset olivat tehneet läpimurron lähteen lohkolla. Siellä tapahtunut murtuma ratkaisi lopullisesti Mannerheim-linjan kohtalon. Tarvasjoen miehet pysyivät urheasti linjassa yhdessä Marttilan ja Karinaisten miesten kanssa aina aamu 6 asti, jolloin vetäytymiskäsky saapui komppaniaan. Tarvasjoen lohkolla oli vuorokauden aikana haavoittunut komppanian päällikkö Olavi Laaksonen, kaatunut pataljonan komentaja majuri Allan Ahlas ja kuolettavasti haavoittunut linjaa tarkastamaan komppaniaamme tullut rykmentin komentaja eversti Väinö Polttila. Hän oli ainoa talvisodassa kaatunut eversti. Tarvasjoen miehiä oli kaatunut 6. Olavi Laiho, Anton Lehtinen, Arvilaine, Paavo Lehto, Arne Mäkelä ja Oiva Nummela sekä kymmenkunta oli haavoittunut. 15. päivä helmikuuta. Seuraavien päivien perääntymis- ja viivytystaisteluissa tarvasjokelaisista kaatui ensin Urho Laaksonen Kämärällä, kuten päivää myöhemmin Paavo Tahila. Näin myös 20. päivä Vilho Järvinen, 21. päivä Yrjö Kaunila ja 26. päivä Ilmari Mäkilä Honkaniemessä sekä Eeli Lintunen Pienperossa. Liisa Koskinen kertoo. Tammikuun alussa isä kirjoittaa joutuneensa rintamalle. Kenttäposti kulkee, kunnes eräänä päivänä isän kirjeet lakkaavat ja äidin kirjeet palautetaan. Jotain pahaa on tapahtunut, mutta mitä? Joka päivä odotamme tietoja isästä. Aurinkoisena helmikuun lopun päivänä Taata ja kirkkoherra Perho tulevat kertomaan isän kadonneen summan taisteluissa helmikuun 16. päivänä. Sen tiedon myötä äidistä tulee sotaleski ja minusta sotaorpo. Joka päivä kuitenkin rukoilemme äidin kanssa, että isä palaisi. Sota loppuu ja miehet palaavat kotiin. Monta on kuitenkin poissa. Elämä palaa pikkuhiljaa ennalleen. Maaliskuun lopulla syntyy pieni veljeni ja niin meitä on 3 odottajaa. 18. helmikuuta. Tarvasjoen miehistä useita oli taistellut myös JR-62 joukoissa Taipaleella, kunnes 2 pataljoonaa vedettiin keskikannakselle ja osa jäi Taipaleelle. 4 nuorta tarvasjokelaista alikensarttia, Tuure Rönnemaa, Erkki Nieminen, Sauli Satopää ja Toivo Uusitalo johtivat
tänä päivänä rinnakkain ryhmien, kun taisteltiin ankarasti Kirvesmäen tukikohdassa. Vaiheessa, jossa juuri oli tullut käsky perääntyä, haavoittui Sauli Satopää. Toivo Uusitalo yritti tuoda asetoveriaan turvaan, mutta hän kuoli matkalla. Nyt Toivokin haavoittui ja muut toverit auttoivat häntä. Saulin ruumis jäi kentälle. Seuraavana Kirvesmäki vallattiin takaisin, mutta Satopään ruumista ei löydetty. Helmikuuta. Muista Tarvasjoen miehistä Raatteen tiellä erilleen sairauden takia joutunut Mauno Suvanto kaatui Kuhmossa. Täältäkin 21-vuotiaalta Killalan mylläriltä jäi kaipaamaan leski ja kaksi orpolasta. 24. helmikuuta. Laatokan pohjoispuolelle Impilahden Lemetin Uomaan alueelle oli saatu motitettua suuret venäläisjoukot. Näiden mottien purkamisyrityksessä kaatui nyt Yrjö Uusitupa ja 5 päivää myöhemmin Eino Tamminen. 2. maaliskuuta. Tarvasjoelta sotaan lähtenyt taidevaluuri Urho Peltonen oli panssarilaiva Ilmariselta Turussa anonut rintamalle pääsyä ja sijoitettu Tuppuran linnakkeelle, kun venäläiset kovalla tulituksella valtasivat linnakkeen, kaatui Peltonen sieltä pois pyrkiessään Suomenlahden jäälle. Näissä taisteluissa mukana ollut Hannes Heikkilä on kertonut sodan järkyttävimmät kokemukset. 2. maaliskuuta. Venäläisten edettyä ja vuokselle käytiin tunnetusti kiivaita taisteluja Äyräpään kirkonmäestä. Näissä taisteluissa kaatui Reino Lehtonen. Rintaman siirryttyä yli Vuoksen Vuosalmelle kaatui vielä 3 Tarvasjoen miestä. 10.3. Paavo Mäki, 11.3. Kalle Jussila ja päivää ennen rauhaa 12.3. Eino Valkala. 3. maaliskuuta. Vielä ennen rauhaa kaatuivat myös Impilahdella ja Uomaalla Viljo Koivusalo sekä vapaaehtoisena sotaan lähtenyt 9.3. Heikki Tapani ja 11.3. Aimo Tuominen. Heikki Tapani oli Tarvasjoen talvisodan nuorin sankarivainaja, 18-vuotias. 3.–12. maaliskuuta. Viimeisten sotapäivien taisteluissa kaatuivat vielä Arvo Suomi Viipurissa, maatalousneuvoja Toivo Viljanen Kärstilässä 6.3. Antti Rauhala Keihäsniemessä 11.3. ja vaikeasti haavoittunut Toivo Mäki, joka kuolee sotasairaalassa, kuten 3.3. haavoittunut Paavo Saarinen. Päivää ennen rauhaa 12.3. kaatuu Tarvasjoen komppaniasta vielä Aito Osma.
välirauha. 13. maaliskuuta. Viljo Kuukkala kertoo. Tarvasjoen komppania oli Viipurin lähellä Korkeasaaressa suojaamassa Viipuria, jota vihollinen pyrki saartamaan. Rintama ei juuri ulottunut kohdalle, joten saarella olevan presidentti Relanderin kesäasunnon sauna oli saatu lämmitettyä ja miehet olivat päässeet saunaan. Eräällä ei sitä iloa ollut vielä ollut koko sodan aikana. Kello 10 komppaniaan tuli ilmoitus, että tunnin päästä alkaa aselepo. Lähisaarilla oli kova tykistökeskitys, mutta kello 11 tuli hiljaisuus. Puolen päivän jälkeen kuultiin rauhan ehdot. Ne koettiin kovin epäoikeudenmukaisiksi. Parasta oli kuitenkin, että itsenäisyys säilyi. Yli Viipurinlahden miehet näkivät, kuinka kello 15.30 Suomen lippu Viipurin linnan tornissa laskettiin ensin puolitankoon kuin surun merkiksi ja sitten ylös ja lopullisesti alas. 16.3. Kollalla olevien kovien viimeisten päivien taisteluissa vaikeasti käteen haavoittunut Ahti Koskinen lähetettiin ensihoidon saatuaan Turkuun sairaalaan ilman saattajaa. Matkalla sinne hän junassa kuuli rauhan tulleen ja hän päättikin tulla kodin kautta. Resurssit rintamavaatteet päällä, mustana kasvoilta ja partaisena ja käsi tukevasti sidottuna, hän kulki pitäjä halki kotiin päin. Vastaan tuli monia tuttuja, mutta kukaan ei tuntenut häntä. Niin hurjan näköinen hän oli. Kotona pestiin ja siistittiin. Sairaalaan hän meni seuraavana päivänä ja oli siellä vappuun asti. 3. huhtikuuta. Kerrotaan, että kunnanvaltuusto kokoontui kokouksensa vanhaan kunnantaloon Kuukkalaan. Ennen valtuuston kokouksen alkua istui samoissa tiloissa myös kunnanlääkärin vastaanotolle odottavia ihmisiä. Heidän kesken puhe kääntyi Moskovan rauhan ehtoihin. Tuossa keskustelussa eräs lausui mielipiteenä. Oli se hyvä, että edes tuossa vaiheessa ymmärrettiin tehdä rauha. Ja eikö se ole hyväkin? Silloin paikalla ollut ja juuri haavoittuneena sairaalasta palannut Arvi Saarinen lausui kyyneleet silmissä. Semmoinen rauha. Hyi. Häpeä. 1,5 vuotta myöhemmin hän joutui uhraamaan henkensä isänmaalle välirauhan loputtua. 18.5. Tarvasjoen komppania palasi siviiliin. Sankarihautajaisia oli 6, joista viimeisissä 9.6. siunattiin yhtä aikaa 10 sankarivainajaa. Sotaleskiä jäi Tarvasjoelle 20, sotaorpoja 26. Siirtoväen pika-asutus saatettiin nopeasti käyntiin ja sotatuhot kaupungeissa pyrittiin rakentain korjaamaan. Toiveikas mieliala ja elämän usko olivat palanneet. 9.6. Liisa Koskinen muistelee.
Kevät tuli ja äiti aloitti kylvötyöt. Väsyttää itseään jaksaakseen päivästä toiseen. Kesäkuun 9. päivänä Tarvasjoen kirkossa siunattiin poissa olevina 10 sankarivainajaa. Ihmettelin, miksi pappi luki isän nimen ja ripotti santaa valkean liinan päälle. Äiti selitti liinan kuvaavan isän maallista majaa. Liinat haudattiin sankarihautaan. Ei se asia oikein mahtunut pienen tytön ajatuksiin. Yeah.